paljon, mutta asiaa. Eikö oikeastaan? No, joo. Okay. No. Niin. Kato, pelkät fiksut tajuu. Niin, Rasmin, sä oot ihan hyvä tyyppi. Mä en nyt oikein tiedä, että oliko toi kovin fiksua sanoa, koska me puhutaan Aleksista tällä hetkellä. Niin joo. Fiksut. No mut se on kumminkin varmaan 5 vuotta vanhempi kuin te kaikki, niin. No se. No niin, saatana. 3 vuotta. No siis ei se mua vanhempi oo. No vittu vanhus. Mut mieti, et mä Aleks luulin sua semmoseksi tyypiksi, jolla on joku Pikachu-hattu päälle ja lainaa 247 kotona. Tai sit sä oot semmonen, eihän mä tiedä, kun mä en oo koskaan nähnyt sua, mutta... No aika On ihan päivänselvää, että Aleksi on semmonen. Aika osuvasti sanottu, mutta okei. Mulla on tälläkin hetkellä Pikachu-hattu päässä, et joo. Siis kenellä ei oo. nyt tää peli! Mä haluan nähdä Pikachu-hattu päässä. Laita kuva, please.